Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me lähdetään pelaamaan tänne Oltsu SMP:lle. Ja joo. Me voitais koittaa tuoda täällä mahdollisimman rikkaaksi, että haluatteko te jonkun sarjan siitä. Et me voitais yrittää saada tässä videossa joku $1000. Pikku spoileri, me saatiin kyllä aika paljon enemmän kuin $1000. Eli kannattaa katsoa koko video loppuun asti, niin et missä paljon me saatiin. Me voitais aloittaa jonkinnäköinen mainausmontage varmaan nytte. Niin ei käytetä tähän mainaamiseen liikaa aikaa, vaan keskitetään tää video niihin rahojen hankkimiseen. Joo, oikeesti ei täällä oo yhtään mitään. Siis legit tuolta luolasta ei löytynyt mitään, mutta näköjään me spawnattiin heti uuteen luolaan, niin tää vähän näyttää kyllä siltä, että tää oikeesti vaan niinku loppuu tähän. Joo, tää vaan loppuu tähän. Okei, mä sain jo 24 ironia, että toi on jo oikeesti aika hyvä. Näinkö mä oikein? Näinkö mä oikein? No en nähnyt. No niin. God. Oh my god. Mä oon kattu. Ja mä en edes niinku tiedä miksi mä tulin tänne ravineen, kun niinku ihan oikeesti. Myös pistäkää kanavatilaukseen, se auttaa mua erittäin paljon. Koitan saada 5000 tilaajaa kesän loppuun mennessä. Ekat 3 päivää mennyt. Meillä taitaa olla tällä hetkellä 1204 tilaajaa. Kiitos oikeesti kaikille. Okei, no eiköhän voidaan sakkaa täältä vähän koalia, kun täällä näyttää nyt sitä hiiltä olevan. No niin, kamo. Okei, joo, tää oli ihan hirveä luola. Oikeesti niinku antakaa mulle jotain hyviä luolia. No niin! Kyllä kun pyytää, niin kyllä sitten tulee. Jos tää edes on hyvä luola, mä en vielä kyllä tiedä, mutta ainakin näyttää, että menee alaspäin. Miltä AH näyttää? Okei, jos mä ehkä ostan oikeesti ton, siis mä ehkä oikeesti ostan ton. Mä en oikeesti jaksa hankkia näitä ironeita. 50 miljoonaa! Mitä? Me muuten ostetaan noita kohta, siis. Heti kun mä löydän Bamboo Forest, heti kun mä löydän semmonen bambujutun, niin mä muuten ostan näitä timumiekkoja ja niin paljon, että niinku heti kun mä löydän sen Bamboo Forest, sit kyllä lähtee. Okei, nyt tähän silleen mä RTPtä niin pitkään niin putkeen, että mä pääsen bambumettään. Joo, ihan oikeesti. Tää ei oo enää kenestäkään kivaa. No niin nyt please oikeesti. Kamo, heti kun pyytää. Nice. Ja mä menin siihen just heti melkein kuolla. Se ei ollut kyllä kiva. Nyt laitetaan homeja aika äkkiä. Kiitos Minecraftin jumalat oikeesti. Oh my god. Toi oli sairas. Nyt me voidaan ostaa. Nyt voidaan ostaa. Jos tää on meta. Nice. Nyt muuten aletaan tienaamaan rahaa. Mä ostan nää kaikki miekat oikeesti tältä. Nice. Nyt aloitetaan semmonen ihan hullu bambujen hakkausmontage. Mähän oon jo melkein tämän videon tavoitteessa, mutta ehkä me voidaan, nyt kun meillä on näitä miekkoja, niin ehkä me voidaan vähän enemmän hankkia kuin 1000 R, eli $1000. Kautta sel, näin. Ui. Toi oli sairas. Meillä on kohta 10 000. Siis jos me saadaan niinku tässä videossa joku 20 000, niin se olisi tosi kova. Voitais hakkaa ehkä niinku tämmönen yksi miekka kokonaan. Et
Sitten me voitais lopetella varmaan tää video. Tai sitten tehdään tälle. Tai sitten tehdään vaan tälle. Voitais nyt yrittää hankkia nää kaikki niinku melkein full invi. Ei kyllä ihan melkein full invi. Niin bambuja. Nois, se jatkuu tonnekin vielä. Nää kun me myydään, niin on se paljonko me saatiin tässä ekassa jaksossa. No kyllä me hankitaan se 20 tonnia. Kyllä me hankitaan se 20 tonnia. Ottaa selle. Noniin, tasan 20 tonnia. Tosiaan tällainen oli mun eka Oltsu SMP-video. Pistä kanavatilaukseen, tykkää videosta. Ja me nähdään ensi videon parissa, on siihen asti moro.